Nyt ollaan kuvataiteilija Antti Putkosen studiossa. Suunnitellaan homotuotteita. Montako vuotta olet homotuotteita tehnyt? Kyllä sieltä alusta asti, silloin kun syntyi. Eikö no virallisesti sen 12 vuotta. 12 vuotta, niin just. Homosteltu. Mitä näitä meinaat ruveta touhumaan? No eli tässä nyt on tämä Teepätä printtikoossa oleva vektorigrafiikkakuva. Ja niin kuin puhuttiin äsken, eli nyt tehdään pipoon sitä sopivaa, ja tämä ei sinne yksi yhteen oikein toimi, niin tehdään semmoinen kokeilu, että otetaan pelkkä tuo homopallurateksti tuolla esiin ja meni näin, ja sitten jyssäytetään tämä pippoon ja katsotaan, no homo siinä. Katsotaan, että toimiiko. Mitähän tuo koko on, jos ajattelee? Onko 7 sen? Mitä sanoo? Sulla on kokemus. Kyllä 8. Ja tähän laittaisi päälle se jokainen on vähän. Niin. Pitäisikö tätä tärrättää ihan tommosella? Kyllä sillä mun mielestä on visuaalisella ulosannilla on suuri merkitys jopa sisään. Tää on vähän silleen, että se kuitenkin huutaa. Niin, vähän liikaa huutaa. Niin Et silloin se tämä olisi neutraalimpi tuohon, koska ja sitten niin pääpaino jäisi tuohon homolle. Tuommoinen homo on parempi homo. Kyllä tää on maha homo ja maha. Tää on sitä käsitellä se arkea, että painetaan nappia. Niin. Tää on sitä perinteistä. Mutta maailmahan muu. Tämähän sopivasti 809 me luotetaan kohtona, koska se meille tuommoisen koon antaa. Eli sä oot numerologi myös? Jollakin tasolla. Mitä kangasta tämä on? Tää on puuvillan resoria. Joo. Tää on ihan 100% puuvillaa. Tää tekee siinä ei jousto ominaisuuksia niin paljon, mutta se tekee semmoista löysempää ja eli laskeutuvampaa, ja se on tämmöisessä pitkässä pipomallissa, niin se on hyvä asia, koska silloin se ei jää sillä lailla hiipaksi ylöspäin. No. Kyllä vaate on meille ikäväksi kylläksi aika lailla lähellä kertakäyttökulutusta. Niin. Et sen niinku arvostus sen tekemistä kohtaa ehkä ilmiössä siinä, että nyt se on olemassa oleva järjestelmä ja ei se niinku yksilön syy ole. Tänne kun itse tekijänä niin on mahdollista sitten jollakin tasolla vaikuttaa. Että sillä vaatteella olisi enemmänkin arvoa kuin vain se hetken. Tuo Kooma on sun tuotemerkki? Joo, tässä on 1 3 tuotemerkistä. Mitä muita sulla on? Kersa on sitten aika lailla lapsille suunnattu. Pipoihin myös niin päätuotteena oleva, ja sitten on tämmönen 3. Yrjö Henrikki. Yrjö Henrikki. Suoraan sanottuna se on se, mitä aivokeksijä peräs oli suolta. Se oli jo se. Eli toisaalta se on ehkä se kaikista lähellä sitä, mistä itsellä lähti homma liikkeelle. Eli periaatteessa saadaan idea toteuttaa se ilman, että sitä ajattelee, että sen myy jonnekin. Vaan siitä niin idean kantavuudesta ja omasta innostuksesta tapahtuvaa toimintaa. Kyllä mä veikkaan, että tässä tämä on tämä pipo. Näin ne asiat, Rulla ja Ludwig. Ja sitten kun ehkä länsimainen ihminen, niin tietyllä tavalla sitä pitää itsestään selviytyä. Totta kai nyt tämmönen masina, joka leikkaa. Että ei sitä niin älyä sitä, että helvetti, että jonkun pitänyt keksiä. Niin, sekin. Niin, se on järjetöntä, että otetaan hyötyä. Nyt sitten jännitetään, miten tää näin pienessä kuviossa lähtee rullaamaan. Eikö se nuo pallorat mukana, mutta toistaiseksi näyttää erittäin hyvältä tekstin kanssa.
aurinkopaneelit, semmoinen tuulimylly, missä on, ja se, joo. Työttömät polkee kuntopyörää. Sähkö tulee töpselistä. Tuossa on niin helvetisti puheita. Kuljetetaan homolla. Saa olla sitä jytyä. Tietää elävänsä. Ja mä oon aina sanonut, että ompeleminen ei ole ydinfysiikkaa tai vaatteiden tekeminen. Mutta tässä toisaalta tämä on filosofinen ajatus, että pitää tietää mitä paska maistuu, että ne hyvät maut sitten maistuu hyvää. Jos sitä pihviä syö joka päivä, niin ei se ole hyvää se pihvikään. Jos sitä syö kerran viikossa tai kerran kuukaudessa. Sitten kun tärrättää tarpeeksi harvakseltaan kun on jurrit, niin se on niin puhdistavaa ja eteenpäin vievä. Tästähän voisi sanoa, että tästähän tuli hiiri. No niin. Vähän homo. Jokainen on vähän homma.